Oikeistohallitusta pidetään edelleen todennäköisimpänä vaihtoehtona, mutta sen synty riippuu kahdesta puolueesta, RKP:stä ja keskustasta. Nimittäin kokoomus ja perussuomalaiset eivät saa tuota perusporvarihallitusta kasaan ilman jompaa kumpaa noista puolueista, ainakaan jos se on enemmistöhallitus. Keskustahan on ilmoittanut, että se jättäytyy oppositioon, ja RKP taas on sanonut, että se ei suostu tekemään perussuomalaista politiikkaa hallituksessa. Ja nyt Sanna Ukkola-showssa keskustan Katri Kulmuni, tervetuloa. Kiitoksia. Ja RKP-eduskuntaryhmän puheenjohtaja Anders Adlercreutz, tervetuloa. Kiitos. Niin, otetaan alkuun ihan lyhyt kierros. Kumpaa te pidätte todennäköisempänä vaihtoehtona tässä vaiheessa? Perusporvarihallitusta vai sinipunaa, Katri? Kyllä minä sanoisin, että se perusporvarihallitus on edelleen todennäköisin vaihtoehto. Että siinä on kaksi vaalien suurinta puoluetta. Ja sitten kuitenkin yksi isoimmista teemoista oli talouspolitiikka. Ja sillä koalitiolla talouspolitiikan kysymykset olisi kyllä varmasti helpompi yhteensovittaa. Mitä sanoo Anders? No en lähde tässä nyt arvuttelemaan molemmissa on haasteensa. Talouspiikan politiikan osaltahan on ehkä vähän epävarmaa, mikä se perussuomalaisten linja on, mutta voisi kuvitella, että siinä on helpompi löytää yhteisymmärrystä, mutta sitten on toisaalta nämä talouden taustalla olevat isot kysymykset, joissa on sitten paljonkin erilaisia ja toistaan eriviä mielipiteitä. Niin Petteri Orpo, hallitustunnustelija, kokoomuksen puheenjohtaja, lähetti puolueelle viime perjantaina nuo kysymykset. Puolueet on niihin nyt sitten vastanneet ja te olette varmaan tutustunut noihin vastauksiin ihan lyhyesti tähän analyysi siitä, että minkälaista hallituspohjaa vastausten perusteella voisi tulla tai minkälaisia havaintoja noista vastauksista ylipäätänsä tulee. No kysymyksethän painottu hyvin vahvasti. Tietenkin kokoomuksen osalta he ovat aina profiloituneet talouskysymyksissä, että siksi me oletan kyllä, että se oikeistokoalitio on heidän prioriteetti numero yksi, ja se varmasti perussuomalaisillekin paremmin sopisiko joku muu koalitio. Mitä sanoo Anders? Mullakin on se käsitys, että se on se asia, jota kokoomus ensin lähtee tästä hakemaan. Oli varsin yksityiskohtaisia niin kuin sisäpoliittisia kysymyksiä tässä patteristossa. Monia asioita, joita varmaan ihan tarkoituksella jätettiin myöskin mainitsematta. Ja kuvaa toki niin kuin hyvin aika iso osa tämän vaalikamppailun viime metreillä esillä olevista kysymyksistä. Niin, keskusta on nyt sitten ilmoittanut jättäytyvänsä oppositioon hyvinkin jyrkästi. Mitä Katri ajattelet keskustan entisenä puheenjohtajana tästä päätöksestä? No, tuloshan on siis keskustan ja Suomen itsenäisyyden ajan surkein tulos keskustalle. Puoluehistorian heikoin tulos, niin eihän sen jälkeen voi tehdä muuta johtopäätöstä kuin sen, että puolue jättäytyy oppositioon, että vaaleissa haetaan jokainen puolue edustamalle linjalleen kannatusta ja keskustan linja ei nyt saanut enempää kuin 11% kannatukseen. Totta kai se on puolueelle, joka on tottunut olemaan kolmen kärjessä, niin tosi iso peiliin katsomisen paikka, että kuinka näin on käynyt. Mm. Mites nyt sitten esimerkiksi 4 vuotta sitten keskusta alussa sanoi vaalitappion jälkeen, että ei mennä hallitukseen, mutta sitten oli kuitenkin suostuteltavissa sinne, kun hallitustunnusteluista vaikeita tuli, niin voitteko vielä kääntää kelkan? No se 4 vuoden takainen, että hallitukseen mentiin silloinkin vaalitappiosta huolimatta, niin sehän niin kuin aiheutti keskustelle vielä suuremman vaalitappion. Että pidän hyvin epätodennäköisenä, että keskusta tätä asiaa pyörtäisi. Että me ollaan nyt kokeiltu hallitukseen menoa vaalitappion jälkeen huonosti kävi. Että jos keskusta haluaa vielä kamppailla jossain vaiheessa suurimpien puolueiden asemasta, niin kyllä kannattaa pistää oma peli ensin kuntoon. Anders, mitä ajattelet tuossa keskustan päätöksestä? Ja uskotko, että se pysyy? No, ehkä mä en lähde sitä arvailemaan, mutta kyllä mä sen ihan niin kuin hyvin ymmärrän, että kahdet heikot vaalit peräkkäin, niin varmaan ihan loogista siinä tilanteessa olla oppositiossa. Ja jos keskusta ajattelee, että perussuomalaiset tulee olemaan hallituksessa, niin ottaa huomioon, minne se vuoto varmaan pääasiassa tapahtui, niin varmaan järkevä olla toisella puolella sitä viivaa ja sillä tavalla yrittää vahvistaa omaa kannatustaan. Keskustahan ei osallistunut perjantaina esimerkiksi tuohon Petteri Orpon tiedotustilaisuuteen, ja sitten näihin kysymyksiin te ette vastannut mitään muuta kuin oppositiossa olla ja möllötetään, niin miksi te olette ottanut tämmöisen linjan? Vähän niin kuin vaikuttaa jopa niin kuin mielenosoittamiseen. On tietenkin se, että niihin vastattiin hyvin niukasti, niin
jos sinne olisi jätetty tavallaan 5 sentin rako, mikä ehkä viimeksi jätettiin, niin sittenhän siitä lopulta se ovi hallitukseen aukesi, niin sen takia siellä varmasti oli nyt sitten todella tiukka linja, että ei lähdetty tekemään turhaa työtä sen osalta, että olisi vastattu niihin kysymyksiin, koska nähdään niin selvänä se, että meillä ei ole hallitusmahdollisuutta tällä hetkellä kannatuksen osalta. Mutta eikö se olisi kuitenkin ehkä kannattanut vastata, koska siinähän on hirveästi julkisuutta saanut ihmiset lukea ja katsoa, että mitä puolueet vastailee, niin te olisitte voinut esitellä myöskin omaa linjaanne siinä. Voi ajatella niinkin, että kyllä siellä paalutetaan myös niitä oppositiopolitiikan alkuaskeleita, mutta niitä paikkoja varmasti tulee vielä monta. Niin, jos tämä nyt keskustan päätös tosiaankin pitää, niin kuin tässä nyt vakuutellaan kovasti, niin sittenhän se oikeistohallituksen muodostaminen on pienen RKPn harteilla. Niin minkälaista keskustelua te olette käyneet tästä asiasta? Että tavallaan se, että tuleeko meille perusporvarihallitus vai sinipuna, niin se on nyt oikeastaan niin kuin teistäkin. Joo, no RKPn sisällähän tästä on keskusteltu hyvinkin pitkään ja se on aika hankala kuvio meille kieltämättä. Miksi? No mehän ollaan, sanotaan näin, että näistä isoista talouden taustalla olevista tulevaisuuskysymyksistä, niin kuin ilmasto ja työperäinen maahanmuutto, työvoiman saatavuus, Suomen kansainväliset suhteet, etunenässä EU, energiapolitiikka, niin niistä ollaan aika lailla eri linjoilla kuin perussuomalaiset. Ollaan itse asiassa kokoomuksen kanssa hyvinkin samalla kartalla, mutta sekä kokoomuksen että meidän näkökulmat näissä asioissa eroaa aika lailla perussuomalaista ja ottaen huomioon, että näissä pitäisi olla johdonmukainen, jotta Suomessa olisi ennustettava investointiympäristö, joka on kuitenkin talouskasvun edellytys, jotta me saavutettaisiin se talouden tasapaino 2 vaalikaudessa, niin nämä ei ole mitättömiä kysymyksiä. Mitä sä itse ajattelet siitä, että teidän harteilla on nyt tämmöinen taakka? No, ei se nyt ehkä ihan ideaalitilanne ole, ihan niin kuin Anna-Mai Henrikssonkin on todennut, että eihän siitä suorastaan nauti, mutta kyllä me pidetään tärkeänä, että on se koalitio minkälainen tahansa, että se luo ennustettavuutta ja sen kautta luo niin kuin talouskasvulle edellytyksiä, koska tämä taloudellinen haaste on ihan niin kuin todellinen. Ja silloin on oleellista, että hallitus niin kuin pohjaa ohjelmansa tavallaan niin kuin tosiasioihin, eikä ehkä liiaksi lähde tällaiselle niin kuin symboliselle, niin kuin ideologispainotteiselle linjalle, joka helposti johtaa siihen, että tulee sellaisia hyvinkin haitallisia äkkikäännöksiä. Katri, mitä sä ajattelet siitä, että tavallaan tehän vaalitulos on pantu aika paljon sen kontolle, että te olitte tämmöisessä vihervasemmistolaisessa hallituksessa ja te teitte hyvin epätyypillistä politiikkaa, porvaripuolue, keskusta kuitenkin on, niin tavallaan nyt sitten te jättäytyisitte mahdollisesti näiden vihervasemmistolaisten puolueiden kanssa oppositioon, että eikö kuitenkin voisi ajatella niinkin päin, että kannattaisi olla tekemässä ehkä enemmän keskustan näköistä politiikkaa porvarihallituksessa? No, keskustahan oli ennen edellistä hallitusta porvarihallituksessa, Sipilän hallituksessa, ja koettiin siis silloin paikkaluvun osalta kaikista suurin romahdus. Suhteellisesti itse asiassa vielä suurempi romahdus kuin nyt tässä Kyllä, hallituksessa. Kyllä, juuri näin. Et meillä on kokemusta niin porvarihallituksesta kuin pitkä perinne myös punamultapohjasta. Ja tämähän ei tietenkään ihan semmoinen perinteinen punamulta tämä edellinen ollut, mitä me ehkä lähdettiin hakemaan. Ja se tietenkin on muodostanut sen lopputulema, että siinä hallituspolitiikassa ei kaikilta osin onnistuttu. Tehtiin ihan hyviä asioita, se, että sote-uudistus saatiin läpi, NATO-jäsenyys, mutta sitten se talouspolitiikka on tietenkin ollut semmoinen, mistä kannetaan pitkää taakkaa. Eikä ole siis ajatus se, että onko keskusta hallituksessa tai oppositiossa, niin kannatus räjähtää katosta läpi, vaan kyllä se on nimenomaan se, että mitä siellä tehdään, ollaanko hallituksessa vai oppositiossa, niin sillä on merkitystä. Mutta sanoisin silti, että 2 hävityt vaalit ja eduskuntaryhmä on siis käytännössä puolittunut tässä hyvin lyhyen ajan sisällä vuosikymmenessä, niin silloin kyllä täytyy miettiä, että onkohan nyt keskustan sisällä täytyy tehdä jonkinlaista työtä sen eteen, että saataisiin suomalaisten luottamusta. Sinänsä vain kommentti tähän. Siis sinänsä ajattelen kyllä, että historian kirjat tulee varmaan käsittelemään Sipilän hallitusta lempeämmin kuin mitä vaaleissa sitä käsiteltiin heti hallituksen jälkeen. Yhtä lailla kun ajattelen, että Marinin hallitusta tullaan käsitellään lempeämmin kuin mitä heti vaalitulos antoi ymmärtää, että yhden hallituksen saavutuksia on, niin kuin, on lähietäisyydeltä aina vähän vaikeita arvioida objektiivisesti.
Perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra kirjoitti maaseudun tulevaisuudessa keskustalle ja maanittelee teitä kovasti nyt kuitenkin sitten hallitukseen. Ja Annika Saarikko sitten vastasi Purralle myöskin maaseudun tulevaisuudessa ja sanoi, että tämä on tämmöistä, niin kuin, että hän puhuu perussuomalaisten ilkkumisesta ja puhuu siitä, että perussuomalaiset nyt rukoilisi keskustaa hallitukseen, niin onko teille jäänyt jotenkin tavallaan hampaan koloon perussuomalaisten tämmöiset möläytykset, esimerkiksi puoluesihteeri Arto Luukkanen, joka puhui armon laukauksesta vaalien jälkeen, että perussuomalaiset olisi antanut keskustalle armon laukauksen. Pyysistäkö sitten kuitenkin anteeksi, mutta onko jäänyt hampaan koloon perussuja vastaan jotain? No varmasti siinä muutaman vuoden ajalta on semmoista taakkaa, että kyllähän keskusta on ehdottomasti ollut perussuomalaisten ykköskohde, mikä on tietenkin heille valtapoliittisesti ollut järkevää. Mutta jos perussuomalaisten tavoite kuitenkin on ollut tehdä yhteistyötä keskustan kanssa, niin se, että hakkaat sitä mallista kumppaniasi ja sitten kuitenkin sanot, että ei tämä ollutkaan, niin se oli, en tarkoittanut sitä, että tehdään kuitenkin yhteistyötä, niin ei se ihan hirvittäisi semmoista luottamusta rakenna. Että jos oikeasti haluaa tehdä yhteistyötä eri puolueiden kanssa, niin silloin kaikkea täytyy kunnioittaa. Että ei ole strategisesti järkevin valinta. Ei ehkä. Etteikö se nyt jää tämmöisestä hilkusta kiinni sitten, että nyt pieni RKP onkin se, joka käytännössä päättää, että syntyykö maahan perusporvarihallitus vai sinipunahallitus. Eikö perussuomalaiset ole teitäkin nyt vähän tarkentoinut tässä? Joo. Ehkä vähän erikoinen neuvottelustrategia. Siis mehän ollaan Anna-Maija Henriksson ja minä ollaan kun näistä kuviosta keskusteltu, puhuttu kyllä pelkästään politiikan sisällöstä ja kun me toimme vastauksiamme esille, siis ihan meidän omiin linjauksimme pohjautuen, niin se koettiin pullisteluksi ja räyhäämiseksi, että hieman erikoista neuvottelutaktiikkaa, mutta ehkä ne oli yksittäistapauksia ja toivottavasti tässä päästään sitten ihan niin kuin oikeasti näitä konkreettisia kysymyksiä tässä ratkomaan. Niin RKP on siis linjannut, että te ette lähde hallitukseen, joka tekee perussuomalaista politiikkaa. Mm. Mutta voitteko te istua samassa hallituksessa perussuomalaisten kanssa? No kyllä me katsotaan, että se pääosin siis johtuu, siis sehän ratkaistaan kyllä niin kuin sen politiikan perusteella, että siksi sanamuoto oli nimenomaan tällainen, että se on se politiikan sisältö, joka ratkeaa, että ollaan näissä isoissa kysymyksissä hyvinkin pitkälle samalla linjalla kuin kokoomus on, ja toivotaan, että se olisi se linja, joka kokoomuksen muodostamassa hallituksessa sitten olisi se suuntaa näyttävä, että säilytetään sen kautta myöskin edellytykset talouskasvulle ja Suomen eteenpäin viemiselle. Ei olla sinänsä yksittäistä puoluetta tässä myöskään niin kuin omassa viestinnässämme suljettu pois. Sulkemassa ulos, niin. Maahanmuutto, EU, ilmastopolitiikka on varmaan ne vaikeimmat kysymykset RKP ja perussuomalaisten yhdistettävissä. Niin Katri, miltä tuo näyttää tuo RKP ja persujen pattitilanne? No me luulen, että talouspoliittisesti myös niin kuin RKPn kannattajakuntaa palvelisi se, että muodostuu tämmöinen perusporvarihallitus. Sitten jos se on sinipunahallitus, niin varmasti talouspolitiikassa tulee sosiaalidemokraattien toimesta monenlaisia veronkiristyksiä, mitä valtaosa RKP-läisistäkään ei pysty tukemaan tai kannattaa. Mutta sitten just nämä muut kysymykset, suhtautuminen Euroopan unioniin, maahanmuuttokysymykset, energia-asioissa, niin niissä tietenkin perussuomalaiset vaikuttaa tällä hetkellä olevan melkein kaikissa asioissa vähän muuta mieltä kuin muut puolueet. Ja se osaltaan tietenkin mahdollistaa sen heidän vastavoimana olemisen ja kasvun, mihin perinteisesti jokainen iso puolue haluaa, että koska aina on kuitenkin polarisaatiota, on voima ja vastavoima, ja sieltä sitä kannatusta syntyy, että jos miettii muita Pohjoismaita, Tanskaa tai Ruotsia, niin siellä kuitenkin on, etenkin Tanskassa, niin näitä maahanmuuttokriittisiä puolueita on koitettu, sosiaalidemokraatit kiristi agendaa, keskusta-oikeistolaiset puolueet kiristi agendaa, ja sitten se pelitila siltä varsinaiselta maahanmuuttokriittiseltä puolueelta vähän supistui. Niin minä luulen kyllä, että Suomessakin tullaan näkemään tämän kaltaista kehitystä, että jos halutaan laittaa perussuomalaiset vastuuseen, niin heille pitää antaa sitä hallituksessa, ja sitten muiden puolueiden pitää miettiä, että onko myös heille niin kuin oikea linja, että onko se oikein, että annetaan yhdelle puolueelle niin selkeästi asema olla eri mieltä kuin muut. Joo, tämä on osin tietenkin viestinnällinen kysymys varmaan, mutta siis jos puhutaan substanssista, niin kyllä meille on äärimmäisen tärkeää se, että ei tehdä sellaisia poliittisia muutoksia, jotka leikkaa niitä kasvun edellytyksiä. Tiedetään, että kasvun
suurin este tällä hetkellä on nyt esimerkiksi työvoiman saatavuuden puute, niin ettei lähdetä edes niin kuin ideologia edellä jollain tavalla niin kuin vähän keinotekoisin mekanismin tämän ongelman ratkaisuja vaikuttamaan. Mutta ihan niin kuin Katri sanoi, niin toki toisessa hallituspohjassa tulee vastaan ongelmat varmaan finanssipolitiikan osalta, verotuksen osalta ja varmaan osittain niin kuin työmarkkinoiden uudistamisenkin osalta, jotka myös on tärkeitä kysymyksiä. Perussuomalaisten Riikka Purrahan sanoi, että jos RKP ei peräänny maahanmuuttopoliittisista linjauksista, mitä noista vastauksista tuli ilmi, niin hallitusyhteistyö RKPn kanssa on käytännössä mahdotonta. Perussuomalaisillahan kynnyskysymys on, että heidän kannaltaan, niin kuin miten he katsoo haitalliseksi, talouden ja turvallisuuden kannalta haitallista maahanmuuttoa pitää kiristää. Ja teillä on ihan eri linja tässä maahanmuuttopolitiikassa. Miten tästä voi saada ylipäätänsä mitään? Niin mä koen, että meillä on niin kuin pragmaattinen linja. Mun mielestä ei voi sulkea silmänsä siitä, että maahanmuutto on niin kuin tosiasia. Ihmiset liikkuvat. Ja meillä on löydettekö te tästä jotain kompromissia? Meillä on sekä niin kuin työperäistä maahanmuuttoa että humanitaarista maahanmuuttoa. Humanitaarista maahanmuuttoa me ei päästä pakoon. Ja silloin on niin kuin, ei pidä vaikeuttaa niitä prosesseja, hankaloittaa niitä, joilla vaan tulee valitusperusteita ja syntyy yhteiskunnan ulkopuolella eläviä ihmisiä, vaan pitää niin kuin olla selkeät kuviot ja oikeusturvan niin kuin takaavat prosessit, jotta me saadaan oikeita ja hyviä päätöksiä ja mahdollisimman nopeasti. Että kyllä, mutta löytyykö tästä perussuomalaisten kanssa? Perussuomalaisillehan juuri tämä humanitaarinen maahanmuutto on se asia, jota he haluavat erityisesti kiristää. Kyllä, no siis sen osoittavat sitten varmaan neuvottelut, että kyllä mun mielestä lähtökohta varmaan aina neuvotteluissa on se, että kukin puoli joutuu hieman joustamaan, jotta päästäisiin yhteiseen ymmärrykseen, jos nyt vaikka nyt tätä yksittäistä kysymyksestä lähdetään tarkastelemaan. Katri, kuinka kova päätös se olisi, jos RKP nyt ei lähtisi perussuomalaisten kanssa hallitukseen ja tulisi sitten sinipuna? Onhan se mahdollista, että ei se ihan tavaton asia ole. Mietitinkin itse ajattelen, että perussuomalaiset täytyisi saattaa vastuuseen, koska he tuommoisia vaalivoittoja ovat nyt saaneet. Mutta on ihan relevanttia. Suomen historia tuntee monet sinipunahallitukset ja kyllä semmoinenkin vaihtoehto on, mutta siinä varmasti sitten RKP niin kuin talouspoliittista painoarvoa ja tavallaan linjamuutosta kysytään sitten, että mahdollistetaan sitten sinipunahallitus jonkinlaisia veronkiristyksiäkin. Että me itse näen jotenkin niin kuin tästä maahanmuuttaisesta, joka on perussuomalaisille se tosi merkittävä asia, että se työperäisessäkin maahanmuutos, he ovat ainakin julkisuudessa olleiden esimerkkien osalta myös tulleet vähän vastaan, mutta sitten tämä humanitaarinen maahanmuutto saattaa olla semmoinen aika vaikeakin neuvottelukysymys, mutta saadaan neuvottelua, että sittenhän RKPlla on omia niin kuin asioita, mitä he haluavat edistää, että onko se neuvottelukokonaisuus semmoinen, minkä kaikki puolueet lopulta pystyvät hyväksyä. Te olette nyt aika ideaalissa asemassa, te voitte käytännössä, että olette karkkikaupassa, että voitte esittää aikamoisia vaatimuksia, pieni puolue kuitenkin. Joo, mutta ei se nyt sinänsä, se nyt ei ole se kulma, jolla mennään neuvotteluihin, että maksimoidaan kaikki, vaan yritetään saada sellainen tulos, joka olisi Suomelle eduksi ja pitäisi ymmärtää meidän ympärillämme olevat realiteetit ja myöskin mitkä ne talouskasvun moottorit on ja siltä pohjalta rakentaa ratkaisua. Katri, mitä sä ajattelet siitä, että jos nyt sitten RKP ei lähde perussuomalaisten kanssa hallitukseen ja tulee sinipuna, keskusta jättäytyy sinne oppositioon, niin se on sitten toinen kerta peräkkäin, kun hallituspohjasta tulee paljon vasemmistolaisempi kuin äänestystulos olisi antanut ymmärtää keskustan takia. Koska te menitte viimeksi keskustaan mahdollisti sen punavihreän hallituksen syntymisen ja nyt sitten, jos te jäätte oppositioon ja RKP ei suostu, niin sitten tulee sinipuna. Poliittinen historia tuntee monenlaisia aikakausia. Silloin Lipposen vaalikausien aikaan, kun oli hänen hallituksensa 90-luvulla, niin keskusta taisi olla molemmissa vaaleissa toisiksi suurin puolue. Halusi hallitukseen, mutta semmoista hallitusta ei syntynyt. Ja nyt, silloin keskusta oli kannatustakin jopa, mutta nyt kun ei ole kannatusta, niin nyt sitten tietenkin osoitellaan, että se on niin kuin keskustan vikaa. Mutta me kuitenkin koitimme hakea suomalaisilta sitä luottamusta ja sitä ei tullut tämän enempää. Niin kyllä me nähdään, että silloin niillä suuremmilla puolueilla on se vastuu muodostaa se laajapohjainen koalitiohallitus. Ja toki sitten täytyy muistaa, että jos tämän perusporvarikoalition neuvottelut ei onnistu ja käännytään sitten sinipunan puoleen, niin kyllä sitten esimerkiksi vihreiden kysymys on aika vaikea, ehkä koki iso vaalitappion. Kokoomus ja Vasemmistoliitto eivät oikein samaan koalitioon mahdu. Että kyllä siitäkin tulee vaikea neuvottelu. Joo, mutta joka tilanteessa niin on se lopputulossa koalitio mikä tahansa, niin oleellistahan on, että se nauttii eduskunnan luottamusta, että sillä on eduskunnan enemmistö takanaan ja jo se takaa tietenkin sen, että se myöskin kuvaa sen kautta vaalitulosta.
Kumpi sinulle olisi mieluisampi hallituskumppani? Molempien kanssa on tietyt asiat ongelmallisia ja tiettyjä yhteneväisyyksiä. Perussuomalaiset vai SDP? No ottaa huomioon, että maailmalla tapahtuu aika paljon. Meillä on EU:n sisällä tapahtuu aika paljon. Me ei tiedetä, minkälaisia kriisejä tässä syntyy. Niin ihan niin kuin Anna-Maja Henrikssonkin on todennut, niin kunhan tämä iso kuva, johon liittyy tietenkin myöskin talous ja verotus, kunhan siinä löytyy sitten vähän joustoa, niin uskon, että voisi syntyä ennustettavampaa, sanotaan, että tilanne on ennustettavampi, ehkä vakaampi, jos rakennettaisiin yhteistyö kokoomuksen ja sosiaalidemokraattien kanssa, mutta tästä nyt lähdetään neuvotteluihin ja katsotaan, mihin päädytään. Eli SDP on mieluisampi. Nämä asiat ottaen huomioon, sikäli kun sieltä löytyy sitten joustoa näistä muista kysymyksistä. Mm. Talous on tietysti sitten se ongelma, joka tulee niin kuin SDP:lle ja kokoomuksella. Kokoomus puhuu 6 miljardin euron sopeutuksesta. Katri, sä oot entinen valtiovarainministeri, niin miltä tuo 6 miljardia kuulostaa? Me en pidä todennäköisenä, että syntyy semmoista koalitiota, joka pystyisi 6 miljardia sopeuttamaan. Että silloin Sipilän hallituksessa sopeutettiin 4 miljardia, ja se oli todella vaikeaa. Sekin oli tosi ja se oli tosi paljon, että jos päästään siihen, niin minusta silloin ollaan jo onnistuttu aika hyvin, mutta minä en pidä todennäköisenä, että 6 miljardia saadaan aikaiseksi, koska kyllä ne on sitten ne leikkaukset niin kourien tuntuvia ja karuja, että se ei kuulu. Se on kokoomuksen kynnyskysymys, se 6 miljardia. No minä luulen, että he on kyllä valmiit siitä joustamaan, kunhan he saavat pääministerin pidettyä ja tehtyä säästöjä. Joo, ja se tulkinta siitä, se on minusta vähän vaihdellut kyllä tilanteesta toiseen, että onko nyt viimeinen tulkinta, että tehdään rakenteellisia muutoksia ja säästöjä, jotka toivotaan, että 4 vuoden kuluttua on aiheuttanut sen 6 miljardin sopeutuksen, ja silloinhan jo talouskasvu ja kaikki muukin tulee sinne niin kuin reilusti mukaan, eli ollaan varmaan sen tulkien mukaan joka tapauksessa tilanteessa, että ensimmäisenä vuonna käytännössä ei voida sanoa, että mitä tämä tarkoittaa. Että kyllä siellä on niin kuin linjoissa hyvinkin paljon, sanoisin, tulkintavaraa. Ja kun kaikki on, että aika moni on sanonut kokoomus, että opetuksesta ei voi leikata, tuntuu, että on aika vahvasti sellainen tunne, että sosiaali- ja terveyspalveluista ei saa leikata. Meillä on tämä TKI-sitoumus, niin kyllä mä yhdyn Katrin näkökulmaan siitä, että on se kyllä kohtalaisen vaikea palapeli tästä on kyllä niin kuin nämä nurkkapultit huomioon ottaen. Kyllä, ja sitten muistetaan se, että kuitenkin budjettikirjan suurimmat menoluokat on sosiaali- ja terveyspalvelut ja koulutus. Siihen helpoin verorahat menee. Että totta kai, jos me halutaan tehdä mittavia sopeutustoimia, niin ei se auta, että me tehdään sitten ympäristöhallinnosta tai kulttuurista tai tässä maailmanajassa maanpuolustuksesta. Että sitten ei jää kulttuurista ympäristöhallinnosta mitään jäljelle. Että siksi ne kyllä tulee kohdistuu varmasti työmarkkinauudistuksiin ja sosiaaliturvakysymyksiin, että kyllä ne joka tapauksessa kohdistuu niihin suurimpiin pääluokkiin, kun isoja miljardisopeutuksia tehdään. SDP ja kokoomuksen tavoitteethan on hyvin kaukana toisista. SDP ei siis puhu kauheasti sopeutuksista, puhutaan talouden vahvistamisesta, niin miten vaikea yhtälö tämä olisi? No sehän on vaikea yhtälö, että kyllähän mekin tavallaan edellytetään, että hallituksen pitäisi päästä linjalle vähän niin kuin Sixten Korkmankin on todennut, joka on niin kuin vähintäänkin näiden puolissa välissä jollain tasolla, että se voisi olla sellainen mahdollinen kompromissi, mutta on se niin kuin selvä, että... Mikä se RKPn kanta on muuten sopimuksessa? No mehän ollaan todettu, että tämä iso kuva 9 miljardia 2 kauden aikana on se oikea ja siihen pitää pyrkiä, mutta on kyllä haastavaa ja ehkä epätarkoituksenmukaistakin niin kuin tänään lukita se 6 miljardia tälle kaudelle, kun me ei tiedetä, mitä suhdanteet näyttää, miten sota kehittyy, mitä Euroopassa tapahtuu. On nyt vaikka rakennusalalla Suomessakin näyttää todella huolestuttavalta. Yksi esimerkki vaan esille nostaakseni, että iso kuva tämä, mutta pitää sallia jotain joustoa ja kyllä pitää olla aika monta komponenttia varmaan, kun sitä tasapainoa lähdetään rakentamaan. Ja sitten tietenkin jos käy niin, että tulee sinipuna hallitus, niin meillä on siitäkin 2000-luvulla kokemuksia, että sille voi käydä vähän samalla kuin edelliselle hallitukselle tai Jyrki Kataisen johtamalle hallitukselle. Kokoomus vaatii niitä säästötoimenpiteitä ja sitten
demarit vaatii ne veronkiristyksiä. Mm. Sitten se on, niin kuin, ei päästä oikein niin kuin järkevällä talouspolitiikalla eteenpäin. Et se vaatisi kyllä semmoista niin kuin oikeistodemareiden vahvistumista sosiaalidemokraattisessa puolueessa, että päästäisiin johonkin lipposaikakauden tuloksiin. Nythän se Sanna Marin sieltä väistyy ja todennäköinen seuraaja on Antti Lindman. Niin miten sinä, kun olet Marinin kanssa istunut siellä, niin miten se Antti Lindmanin tyyli ja Marinin tyyli poikkeaa toisestaan? Esimerkiksi niin. Neuvottelija. Jää nähtäväksi, että jos ennakkosuosikki Lindmanista sit nousee puolueensa puheenjohtaja ja vielä jos he hallitukseenkin meni, sit kyllä oma käsitykseni on se, että sosiaalidemokraatit ovat siirtyneet vasemmalle huomattavasti ja se näkyy myös edellisessä hallituksessa. Marinin aikana juurikin. Ja varmaan, jos miettii, mikä kritiikki alkoi syntymään aikanaan valtiovarainministeri Urpilaista kohtaan ja miten Rinne nousi, niin kyllähän se kyllä tämmöisellä vasemmistodemari-linjalla. Ja se on ehkä osaltaan sitten myös, en tiedä, veikö se sen terään, että demarit eivät nousseet suurimmaksi puolueeksi. Että he ei pystynyt tavallaan sitten sitä suuren keskikentän oikeistodemarisiipeä houkuttelemaan itselleen. Joo. Joo. Kyllä mä niin kuin jaan tämän näkemyksen ja kyllä mä tietenkin ajattelen, että ehkä tällainen, myöskin niin kuin siltä osin tällainen niin kuin polarisaatio, vaikka se nyt ehkä tässä jonkinlaisen vaalivoiton tarjosi sillä tavalla, että imi kannatusta vasemmistoliitosta ja vihreistä, niin ei se ehkä heidänkään kannalta tässä ole välttämättä nyt ihan eduksi. Mm. Puhutaan sitten vielä hetki keskustan tilanteesta, kun olette niin alamaissa, niin mistä se Katri johtuu? Mitä sä arvelet? Onko se mistä se johtuu? No varmasti pidemmän keskustelun ja pidemmän aikajänteen tulos. Että silloin vuonna 11 keskusta koki ensimmäisen ison vaalitappion sitten 70-luvun. Toki onhan romahduksia aikaisemminkin tullut, mutta niistä aina pystytty sitten nousemaan pitkällisen työn jälkeen. Niin se Sipilän tuoma noste vuonna 15, niin ei varmaankaan vielä ollut suuri muutos. Pysyvä muutos, vaan se oli niin hetkellinen ilmiö, koska sitten tuli taas 4 vuoden päästä romahdus. Ja nyt se niin menee alemmas. Et keskustalla on varmaan puoluekoneistossa sellaisia asioita, että politiikan tekotavat ovat nopeutuneet ja muuttuneet, ja onko 100-vuotias kansanliike pysynyt niissä mukana. Ja sitten myös ihan niin kuin politiikan strategisissa linjoissa, että meidän vahvoilla kannatusalueilla ihmisille tuli käsitys ja kuva, että keskusta on muuttunut kovakorvaiseksi, eikä kuuntele eikä ymmärrä sitä hätää, mikä ihmisillä oli, ja kilpailu oli kiristynyt samalla perussuomalaiset tuloa pajille ja kilpailu samoista äänistä. Ja sitten toisaalta se keskustan laajeneminen meille haastaville alueille isoissa kaupungissa ei ollut edennyt. Niin tässä on lopputulos ja siksi, koska tämä on niin kuin monisyinen kehitystulos, niin keskustan kannattaisi itse puidesta omassa puolueessa, että kuinka tästä vaikuttaa. Harmittaako sinua, Katri, että sä lähdit kuitenkin suhteellisen helposti siitä puheenjohtajan paikalta vetää? No miehän hävisi äänestykset. Siinä ei niin kuin ole kahta sanaa sitten, että jos toinen saa enemmän ääniä kuin toinen, niin ei siitä ole valitusoikeutta. Mitä sä ajattelet siitä nyt, sitä tilanteesta, että tekivätkö väärän päätöksen? Onko Annika Saarikkoa syyttäminen tästä keskustan tilanteesta? Pitäisikö se pistää vaihtoon? Totta kai puolueen johtaja ja puheenjohtaja, puolueen johto kantaa aina vastuuta hyvistä ja huonoista tuloksista. Ja Sanna Marin saatuaan 3 lisäpaikkaa teki oman johtopäätöksen, Maria Ohisalo hävittyä vaalin teki oma johtopäätökseen, että sitä varmaan niin kuin vielä odotetaan, että mikä on sitten keskustan osalta puolueen johdon johtopäätös tästä tilanteesta. Mitä sitten Saarikon tehdä johtopäätökset? No minä luulen, että puolueen johto kyllä pohtii, että miten sitä vastuuta kannetaan. Että kyllä jollakin tavalla sitä vastuutakin täytyy kantaa, mutta miten niin? Mikä sun ajatus siitä on? No minä en halua entisenä puheenjohtajana alkaa osoittelemaan, että hänen täytyy mennä tai tuon täytyy mennä, että minä koitan keskittyä siihen politiikan linjaan ja tekemiseen, että sitten kansanvalta päättää, että kuka sitä johtaa. Mutta on tietenkin tärkeää, että kaikki pystyisivät siihen osallistumaan. Että nyt keskustalla on ehkä käynyt vähän niin, että joukko on pienentynyt ja se on yksimielinen, mutta kun se kansanliike voi olla iso ainoastaan, jos siellä joukossa on monia ääniä, että kaikkia kunnioitetaan. Että keskusta on aina ollut tämmöinen virtauksien liitto ja nyt virtaukset on kyllä vähän supistunut yhteen suuntaan. Mm. Miten Anders, sinä katsot tuota keskustan tilannetta? Onko supistunut pieneksi puolueeksi lopullisesti vai voiko sieltä vielä nousta? Ja no, millä reseptillä? Mun on nyt sitä ehkä huono arvioida, mutta en mä nyt niin kuin ikinä lausuisi sitä sellaista, että keskustan ajat jotenkin olisi ohi. Että kyllä mä ajattelen, että maaseudulla, jossa keskustan vahva kannatus kuitenkin on, niin tarvitaan kuitenkin tämän maaseudun realiteetit ymmärtävän, mutta kuitenkin niin kuin maailmaa avarasti katsovan ja kansainvälisen
puolueen, että kyllä mä toivon, että keskusta tästä nousee. Aiotko sinä muuten, kun sinuakin on povattu jossain keskusteluissa RKP:n seuraavaksi puheenjohtajaksi, niin aiotko haastaa tuota istuvan Anna-Maija Henriksson? Ei ole mitään sellaisia suunnitelmia. Ei ole sellaisia suunnitelmia. Entä sinulla? En aio haastaa Anna-Maija Henrikssonia. Annika Saarikkoa. No myös meillä on jatkanut silloin kesällä 20 keskustan puheenjohtajana, mutta koska hävisin sen kisan, niin mulla ei ole niinku tavoitetta lähteä ottamaan turpaan uudestaan. Me on kiitollinen, että me sain Lapissa hyvän vaalituloksen suhteellisesti keskustan kansanedustajista kaikista korkein. Toivottavasti pystyn sitä kautta edistämään niitä asioita, jotka Lapissa on tärkeitä, ja uskon, että ne on myös Suomessa tärkeitä. Ja me luulen, että keskustan puoluejohtokin niin oivaltaa, että se linja, mitä he on nyt vetänyt, niin sillä nyt ei tullut 11%, että täytyy katsoa vähän avarammin. Hyvä. Lyhyt veikkaus, milloin meillä on hallitus kasassa? Kesäkuun alkupuoliskolla. Kyllä mekin veikkaa, että toukokuun taipuessa kesäkuulle, niin kyllä kesäkuussa toivottavasti meillä hallitus olisi. No niin, toivotaan, että mahdollisimman pian. Kiitos oikein paljon teille ja kiitos myös katsojille. Sanna Ukkola Show taas ensi viikolla. Moikka!